Ihan mahtava nähdä teitä täällä. Täällä on paikalla roskamies. Ja hei, meillä on uusi tyyppi. Woo! Ihan mahtavaa. Tässä näemme pöydällä erilaisia roskia. Siinä on kippoa ja kuppia ja on pussia ja kaikkea mahdollista. Roskamies, kerro, mikä on sun lempiroska? Mahtavaa, se on hyvä. Entä sun? Joo, toi on muuten tosi hyvä. Roskat, siis ne on niin ihania, oikeesti ihan parhaita. Näin me muuten kerätään niitä, koska nää on tosi hyviä roskan kerätä. Moi mitä, roskamies? Pakko sanoa tässä välissä ennen kuin unohtaa. Oli ehdotettu, että roskankeruureissuille otetaan mukaan termareissa kaakaota. Kuka äänestää puolesta? Ainakin minä! Entä vastaan? Okei, eli otetaan mukaan. Mahtavaa. Ei vitsi, kello on noin paljon. Tässä oli tää kokous nyt, mutta tuu ensi kerran uudestaan. Hei hei! Nähdään taas! Hei, hei, oota. Jos tää ei ollut sun juttu, niin kohta alkaa seuraava kokous. Okei, mä jään tähän oottaa sen. Mahtavaa. Ootas. Tadaa! Tervetuloa salaatin syöjien kokoukseen. Täällä on paikalla. Hei, meillä on uusi tyyppi. Huhu! Mahtavaa. Siis salaatti on niin hyvää. Best thing ever, siis salaatti. Se on terveellistä, ravinteikasta, halpaa jos ostaa kaupasta. Sitä on niin, kuin niin helppo tehdä itse ja erilaisia salaatteja olemassa tosi paljon. Fetasalaatti, on perunasalaattia. Sitten semmoinen punajuurisalaatti, se on tosi hyvää. Paprikasalaatti. Sitten semmonen, missä on persikkaa. Ja se on hyvä. Mä söin just eilen semmoista, missä on persikkaa. Oot sä syönyt persikkasalaattia? Sitten on semmonen juustosalaatti. Juustosalaatti on tosi hyvää. Ja semmoinen tomaattinen salaatti on, viinirypälesalaatti ja omenasalaatti, banaanisalaatti, mandariinisalaatti, klementtiini, ananassalaatti, aientä. Mä sen just eilen salaatti. Ei vitsi, kelloja on noin paljon, pakko lopettaa, mut hei, nähdään taas ensi kokouksessa. Okei. Salaatti on hyvää! Okei. Hei, oota. Jos tää kokous ei ollut sun juttu, niin hei, seuraava kokous alkaa aivan pian. No, mä jään siihenkin. Yes. Ootas. Tosiaan, meillä on vielä yksi kokous täällä. Päin. Tervetuloa riisin maistelijoiden kokoukseen. Ihan mahtava nähdä teitä täällä. Siis riisi on parasta. Se on terveellistä. Se on hyvää. Onks sulle
Kriisi. Siihen auttaa riisi. Yes. Ja pariisi. Se on paras paikka asua. Riisi on parasta. Ihan best. Oot sä maistanut riisipuuroa? Siis se on mun lempiruoka jouluna. Siis sama. Se on tosi hyvää. Niin on. Sitten riisipiirakka kans. Piirakka? Joo. Mä en oo kuullut tommosesta. Ja riisimurot. Ne on parhaita. Aamupala. Aamiaiseksi riisiä. Joo. Allergia hänellä. Ei voi edes koskea niinku... Kuoleeko se? Se voi kuolla. Kerro mun tää. Joo, eli meillä on täällä tämmönen hauska juttu täällä kokouksessa. Että me maistellaan täällä erilaisia riisiä. Näissä on siis eri keittoaika. Haluaisit sä nyt uutena tyyppinä kokeilla maistaa, että mikä keittoaika meillä voisi olla? Kai, mä vois. Tää on minunkin. Tää on 2 minuutin. Tää on 1.5 minuuttia. Mitä ihmettä? Ne meni kaikki oikein! Yes! Ihan mahtavaa! Okei, yes. Tehdään vielä yksi juttu. Okei. Mä vähän siirryn. Ja mä sulle silmän. Nyt voit avata. Etsi 1.5 minuutin riisi. Edessä riisinhajuinen tulevaisuus.